Ja jatketaan tähän näin. Me ollaan tuonne tehty jo tuo lue roskat -funktio copypastella, mutta ei se mitään, me voidaan hyödyntää sitä ehkä tässä jossakin vaiheessa. Otetaan pari muuttujaa. Int-tyyppinen, char-tyyppinen ja sitten merkki jonoja. Otetaan vaikka 40 mittainen m-jonoja. M-jono 2 ja pistetään sille vaikka 100 mittaa. Näillä mitoilla ei ole nyt sinänsä mitään väliä, mutta vähän erotetaan ne toisistaan nuo kaksi merkkiä. Ja tehdään tulostuksia. Anna merkki ja skanfataan prosentti C. Ja näppäimistä voi noin. Ja sen jälkeen tulostetaan se syötetty merkki. Tämä ei ole tosiaankaan mitään niin kuin sinänsä järkevää toimintaa ohjelmallisesti muuta kuin tämmöinen tekninen demo, että miten asioita tehdään ja miten ne vaikuttaa. Merkki prosentti C. Ja tulostetaan rivinvaihto sinne perään ja merkki itsessään sitten näin. Ja tehdään samaa sitten tuolle int-tyypille. Hang on, me päästään merkkijonoihin ihan kohta. Kanfataan prosentti D ja otetaan se lukumuuttujaan. Ja itse asiassa vaikka tuosta copypastella tuo luku on prosentti D ja ja katsotaan, mitä tämä sanoo. Tonohtukeno on N. Noin. Suoritetaan. Anna merkki. F. Anna luku 5. Toimii ihan hyvin. Mutta jos vaihdetaan nämä toisin päin. Katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Niin meillä pitäisi olla anna luku 5 ja merkkiä ei päästä syöttämään. Eli scanfi toimii eri tavalla merkkitiedolle kuin numerotiedolle rivinvaihdon tai sen enterin painalluksen puskuriin jäämisen suhteen. Okei. Okay. No, tähän meillä on ratkaisuna tuo, että me voidaan tässä vaiheessa kutsua lue roskat, kunhan me vaan tietää, että hei, siellä on tuommoinen ongelma. Tällä tyylillä se saadaan ratkaistua. Noin. Molemmat saadaan syötetty. Tämä on jo siis vanhaa. Pitäisi olla tiedossa aikaisemmilta viikoilta tällä kurssilla. Mutta nyt mennään tuohon merkkijonon lukemiseen. Printf. Anna merkkijono. Tehdään se scanfilla nyt ja katsotaan, että miten tämän nyt tavallaan toiminta sen rivinvaihdon lukemiseksi tuossa suhteessa noihin muihin tyyppeihin toimii. Ja kun luetaan merkkijonoja, niin se formaattimerkki on prosentti S. Ja sitten tänne ei tule tosiaan et-merkkiä, vaan pelkkä M-jono. Printataan se sama. Yhtä lailla täällä on prosentti S, ja tuonne tulee nyt se M-jono, johon luettiin. Ja anna luku viitonen, anna merkki F ja testi teksti. Okei, näin tämä toimii ihan ok, mutta entäs jos tähän tuleekin nyt vaikkapa toistepäin, kun me tietää, että tuo luvun lukeminen tarvii tuon roskien poiston sieltä puskurista ennen kuin sinne tulee jotakin muuta. Ja tehdään, no te asiassa tehdäänpä tämä näin, että otetaan tästä vaan tämä kommenttiin tämä osa ja otetaan vaan luku ja merkkijono aluksi tuohon luettavaksi tiedoksi.
anna luku. Merkkien onpa se ottaa tässä vaiheessa ihan tyylikkäästi. Entäs toisinpäin? Pistetään ensiksi merkkijonon luku ja sitten tuo numeron luku. Tämäkin toimii ihan hyvin. No entäs sitten tuon merkin kanssa? Kuten huomaatte, niin näitä pitää miettiä aika moneen niin kuin eri variaation, jos meillä on useita eri tyyppejä. Noin päin toimii. Tässä me ei olla vielä kokeiltu. Meillä on vielä merkkijono ennen merkkiä. Ja nyt te huomata, että kun tuolta luetaan ensiksi merkkijono ja sitten yritetään lukea merkkiä, niin sieltäpä onkin jäänyt nytten puskuriin tuo rivinvaihto ja merkki hypätään yli. Okei, eli tuommoisessa yhteydessä pitäisi ainakin sitten pistää tuohon merkkijonon ja merkin väliin sitten tuo roskien luku. Mutta sitten meillä on taas se vielä se fgets, jolla me voidaan lukea merkkijonoja. Ja tehdäänpä sille nytten luku tuolla m-jono kakkoselle. Printataan kehote Anna merkkijono 2. Nytten fgets ja m-jono kakkoseen, sataat paikkaseen ja std-inistä luetaan. Ja printf m-jono 2, prosentti s ja tuonne m-jono 2. Ja katsotaan, mitäs tästä tulee. Upsan. Nytten huomaatte, että sitä toista fgetsillä luettavaa ei päästykään tuosta lukemaan. Sinne oli jäänyt taas sinne puskuriin jotakin roskia. Toisinpäin. Toisinpäin tämä toimii ihan nätisti. Huomaako joku tarkkasilmäinen, mitä tässä on eroa nyt noiden kahden tulostuksen välillä? Täällä on muutama rivi enemmän väliä täällä lopussa. Joo. Ja täällä toisen jälkeen on vaan, olikohan tuossa yksi vaan tuossa testitekstin jälkeen, eli nytten tuonne m-jono kakkoseen, kun luettiin fgetsillä, niin se lukee tosiaan sen kenoennän mukaan. Ja nytten, jos me käytetään fgetsiä, niin tämä pitäisi tehdä sitten vähän tälleen monimutkaisesti, että me vaihdetaan se kenoennä sieltä siihen kenonollaan. Tämä saattaa vaikuttaa nytten vähän monimutkaiselta, mutta käytetään tähän if-ehtoa. Ja m-jono 2, koska se on taulukko, niin me voidaan indeksoida sitä. Ja sanotaan, että jos se on se viimeinen merkki, mikä siellä on, ja me saadaan se viimeinen merkki sille, että me otetaan strlen-funktiolla tieto, paljonko on m-jono 2 mitta. Eli string length sanoista tulee. Ja koska indeksit alkaa nollasta, niin vähennetään ykkönen. Verrataan, että jos se on ipsuissa keno n, niin sijoitetaan siihen samaan paikkaan sitten se keno 0. Strlen m-jono 2 miinus 1 on, ja nyt edelleen se on yksi merkki, niin se on vaan keno 0. Monesti on hyvä tehdä tähän myös tämmöinen else-osa. Eli jos siellä ei ollutkaan semmoista, niin tehdään tähän
lue roskat kutsu. Jos me ei luettu tavallaan sitä rivinvaihtoa sieltä lopusta, niin sitten meidän pitää poistaa sieltä jotakin, koska oletettavasti for on vaihtunut siitä, että kysytään jotakin käyttäjältä siihen, että kone pääsee suorittamaan omia ohjeitaan eteenpäin. Se on aina se enterin painallus, eli rivinvaihto, ja jos sitä ei ole tullut tähän M-jonoon, niin siellä on jotakin jäänyt vielä puskuriin. Sitten tuolla valitetaan vielä, että ei tunneta str-leniä, no ei varmaan. Include string.h on, missä noita merkkijonojen käsittelyapufunktioita on. Noin. Näin on. Siinä on kaksi, mutta niin joo, tämän jälkeen sitten ei ole enää kahta. Oot oikeassa. Otanpa tuo pois. Joo. Siitä se johtuu. Katsotaanpa, pitääkö mun ajatus paikkaansa vielä siinä, että jos me jätetään tuo rivinvaihtomerkin vaihto tuolta pois kokonaan, ja otetaan vielä tuokin tuosta pois, niin se ei ole samassa tilanteessa kuin äsken. Se on näköjään taas jotakin tapahtuu konepelli alla, kun tuolla codeblocksia ja Windows pääsee huseeraamaan, mutta joka tapauksessa tämä tyyli on niin kuin sitten se, miten F-ketsiä tulisi käyttää, että siellä hoidetaan se rivinvaihtomerkki tarvittaessa pois. Nytten voidaan ottaa täältä nämä muut versiot mukaan ja katsoa, että miten nämä toimii sitten. Esimerkiksi tuon F-ketsin lukutyylin kanssa otetaan tuosta tuo merkkijonon lukeminen vaan pois. Ja sitten tuolta tuo F, tuo merkkiluku. Noin. Ja se hyppää taas tuo merkkijonon luvun sitten yli. Eli sinne pitäisi pistää tuo luen roskat, mutta toisipäin. Niin tämä ei eroa sitten mitenkään tuosta. Tässä sitten jos pistetään tuolta tuo numeron lukeminen ensiksi. Joo, sekin hyppäättää nytten tuo merkkijono yli. Ja voidaan käyttää tuolta jotakin. Okei, tässä oli nyt ehkä vähän tämmöinen pitemmän luokan esimerkki siitä, että miten meidän pitää koko ajan tietää, miten joku valmis funktio käyttäytyy, oli sitten scanfi, oli se sitten fketsi, luettiimme merkkitietoa, numerotietoa, merkkijonotietoa. Niillä on kaikilla vähän erinäköiset kommervenkkinsä. Esimerkiksi jos me tuosta otetaan vielä tuo roskien luku pois. No, nyt me ei tietenkään päästy siihen vielä. Mutta jos otetaan tuolta ja luetaan se ensiksi. Tämänkin pitäisi olla vähän toisen näköistä. Sitten tuo toimi noin päin. Sitten jos pistetään tähän vielä toisipäten. No näinkin tämä toimii. Okei, mutta scanfi toimii eri tavalla kuin fketsi. Scanfi toimii eri tavalla kuin merkkijonolle, kuin merkeille ja luvuille. Fketsi toimii eri tavalla kuin scanfi merkeille ja luvuille. Jos niin kun tulee outoa käyttäytymistä ohjelmassa, mitä olette tekemässä, niin kannattaa tsekata, että mitä siellä luetaan, missä järjestyksessä. Varsinkin jos vaikuttaa siltä, että jotakin tietoa ei syötetäkään siihen ohjelmaan tai se hyppää yli tai sinne tulee tyhjiä tulostuksia tai jotakin tällaista, niin silloin se katkaa noin.
Ja jos ei muuta, niin tehkää itselle tämmöinen toinen pieni ohjelma, jossa on ne tiedon lukufunktiot ja niiden funktiokutsut ehkä samassa järjestyksessä kuin siinä teidän omassa ohjelmassa. Ja testatkaa tuolla lueroskat-tyylillä, että missä välissä se auttaa ja missä välissä se on haitaksi. Se voi nimittäin joskus olla, että se sitten jää odottamaan sitä genoa, jos sitä ei sieltä ole tulossakaan ja ohjelma jää junnaamaan niin kuin käytännössä ikuluppiin, koska se ei saa sitä seuraavaa tietoa, mitä se odottaa. Tämmöistä.